Hei. Tässä videoluennossa avataan sitä, miten pedagoginen dokumentointi varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden näkökulmasta määrittyy. Mitä pedagoginen dokumentointi oikein tarkoittaa? Varhaiskasvatuslaissa varhaiskasvatus määritellään suunnitelmallisena, tavoitteellisena kasvatuksen, opetuksen ja hoidon kokonaisuutena, jossa painottuu erityisesti pedagogiikka. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa puolestaan pedagoginen dokumentointi nähdään nimenomaan varhaiskasvatuksen kehittämisen, suunnittelun, toteuttamisen ja arvioinnin keskeisenä työmenetelmänä. Sen avulla on mahdollista päästä kiinni niihin ydinkysymyksiin, joita tavoitteellisen ja suunnitelmallisen varhaiskasvatuksen toteuttaminen edellyttää. Tämä tarkoittaa oikeastaan sitä, että ihan jokaisen varhaiskasvatuksessa töitä tekevän ammattilaisen tulee pysähtyä miettimään, mitä tämä oikein oman työn näkökulmasta tarkoittaa. Dokumentointihan ei ole varhaiskasvatuksessa uusi asia. Ennenkin on otettu valokuvia, tallennettu lasten piirustuksia kasvunkansioihin ja lähetetty huoltajille tiedotteita siitä, mitä on tehty tai tulee mahdollisesti tapahtumaan. Myös lasten vasuihin on hyvin kattavastikin dokumentoitu lapsen kasvuun ja kehitykseen liittyviä asioita. Dokumentoinnin tavoitteena on ennen kaikkea tehdä näkyväksi toimintaa sekä tiedottaa siitä. Kuitenkin silloin, kun puhutaan pedagogisesta dokumentoinnista, dokumentointi saa ihan uuden ulottuvuuden. Pedagoginen painotus syntyy oikeastaan vasta siitä, kun dokumenttien sisällöt otetaan yhteisen tarkastelun kohteeksi. Dokumentit ovat väline luoda niitä yhteisiä merkityksiä siitä, mikä varhaiskasvatuksessa on tärkeää. Pedagogisen dokumentoinnin prosessin tavoitteena on arvioida, suunnitella ja kehittää koko varhaiskasvatuksen toimintakulttuuria siten, että lapsilla ja huoltajilla olisi ihan aidosti mahdollisuus tulla kuulluiksi ja vaikuttaa siihen, miten varhaiskasvatuksessa toimitaan. Pedagoginen dokumentointi ei ole mikään irrallinen palikka, vaan se on ihan sitä arkista toimintaa yhdessä lasten kanssa. Miksi pedagogista dokumentointia tarvitaan? Varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden mukaan tavoitteena on muun muassa oppia tuntemaan yksittäistä lasta. Mikä juuri tälle pienelle ihmiselle on tärkeää ja merkityksellistä? Mistä hän on kiinnostunut ja mitä hän harjoittelee ja ihmettelee? Mitä lapsi ajattelee asioista? Kun me pysähdymme lapsen dokumenttien äärelle, me pysähdymme samalla lapsen äärelle. Tämä mahdollistaa sen, että lapselle syntyy kokemus siitä, että hei, minä olen tärkeä, minun ajatukseni tulevat kuuluiksi ja tarpeeni ymmärretyiksi. Olen tärkeä osa tätä ryhmää. Myös se, että lapsi kokee voivansa vaikuttaa asioihin, on tärkeää. Pedagoginen dokumentointi mahdollistaa myös huoltajien osallisuuden lapsensa varhaiskasvatukseen. Se, että säännöllisesti pysähdytään lapsen dokumenttien äärelle, mahdollistaa myös huoltajille kokemuksen siitä, että meidän lapsemme on tärkeä ja meidän ajatukset omasta lapsestamme tulevat kuulluiksi ja voimme vaikuttaa siihen, miten lapsen elämä varhaiskasvatuksessa sujuu. Pedagogisen dokumentoinnin avulla päästään myös kiinni lapsiryhmässä tapahtuvaan toimintaan ja voidaan paremmin ymmärtää myös lasten välisiä suhteita sekä myös lasten ja aikuisten välistä vuorovaikutusta. Voidaan tehdä näkyväksi yksittäisen lapsen sekä koko lapsiryhmän oppimisen prosesseja. Pedagogisen dokumentoinnin avulla päästään irti mututuntumasta, kun voidaan puhua ihan konkreettisista tilanteista ja asioista ja tietysti samalla miettiä sitä, että miten me ammattilaisina voisimme omalla toiminnallamme edistää niitä lasten oppimisen prosesseja sekä kokonaisvaltaista hyvinvointia. Pedagogisen dokumentoinnin avulla myös koko varhaiskasvatuksen tiimille avautuu mahdollisuus tarkastella ja arvioida omaa toimintaansa. Onko se vasuperusteiden mukaista? Vai pitäisikö kenties jotain muuttaa tai tehdä toisin? Eri tilanteiden systemaattinen dokumentointi mahdollistaa toiminnan pidemmän aikavälin arvioinnin ja se on samalla myös mahdollisuus jokaisen työntekijän omalle ammatilliselle kehittymiselle. Kysymys, jonka äärelle ihan jokaisen varhaiskasvatuksen ammattilaisen tulisi pysähtyä, on se, että mitä me ajattelemme lapsesta. Minkälaisiin silmiin me häntä katsomme? Sillä se vaikuttaa ihan oleellisesti siihen, minkälaisia havaintoja me teemme, mitä asioita me dokumentoimme sekä miten me niitä dokumentteja tulkitsemme. Aika perinteisesti saatamme nähdä lapsen meidän kasvattajien toiminnan kohteena.
ikään kuin mitattavana objektina, jonka osaamista tai osaamattomuutta arvioidaan ja tarkkaillaan. Silloin lapsi nähdään jotenkin vaillinaisena ja lapsuus näyttäytyy ehkä enemmänkin harjaantumisvaiheena tulevaan, kouluun tai elämään yleisestikin. Pasuperusteissa lapsi nähdään aika toisenlaisessa valossa. Lapset ovat lähtökohtaisesti osaavia, aktiivisia toimijoita, jotka haluavat myös vaikuttaa omaan elämäänsä ja maailmaan ympärillä. Lapset ovat uteliaita ja innokkaita tutkimaan ja oppimaan uutta. Meidän kasvattajien ja aikuisten tulisi myös luottaa siihen lasten potentiaaliin ja nähdä se. Jokainen lapsi ryhmässä on ainutlaatuinen. Jokainen omaa voimavaroja ja vahvuuksia, joita meidän tulisi myös pedagogisen dokumentoinnin prosessin avulla tehdä näkyväksi. Ja tietysti hyödyntää tätä tietoa siinä, että voimme vahvistaa lapsen niitä kehittyviä taitoja nimenomaan niiden vahvuuksien ja voimavarojen kautta. Pedagoginen dokumentointi vie meidät koko varhaiskasvatuksen toimintakulttuurin kehittämisen ytimeen. Meidän toimintatapamme, työtapojamme ohjaa monet tekijät ja emme aina välttämättä edes tiedosta niitä. On paljon niin sanottuja kirjoittamattomia sääntöjä. Tehdään asioita vain sen takia, että on aina tehty niin. Toimintakulttuuri voi vaihdella hyvin paljon ihan saman yksikönkin sisällä. Pedagogisen dokumentoinnin avulla voimme päästä kiinni näihin työn tekemistä ohjaaviin periaatteisiin, tehdä niitä näkyväksi. Näin voimme myös arvioida sitä, että ovatko ne meidän toimintatavat varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden mukaisia. Mahdollistammeko me omalla toiminnallamme esimerkiksi lasten aktiivisen toimijuuden ja osallisuuden vai vaikuttaako taustalla kenties jotain muita arvoja ja asenteita? Pedagoginen dokumentointi on mahdollisuus arvioida näitä totuttuja rutiineja ja toimintatapoja ja vähän ravistella niitä. Kun me puhumme pedagogisesta dokumentoinnista varhaiskasvatuksen kehittämiseen, suunnittelun ja arvioinnin keskeisenä työmenetelmänä, on tarpeen pysähtyä tarkastelemaan, miten se nivoutuu tähän pedagogisen toiminnan viitekehykseen. Lasten mielenkiinnon kohteet ja tarpeet ovat kaiken suunnittelun perusta. Iso kysymys onkin se, että miten me saamme niistä tietoa. Miten pääsemme kiinni sinne lasten maailmaan ja ajatuksiin? On toki tärkeää kysyä lapsilta ja kuulla heidän ajatuksiaan, mutta on myös tärkeää muistaa, että lapsilla ei välttämättä ole vielä sanoja, käsitteitä tai edes tietoa siitä, mitä he haluaisivat tietää, tehdä tai oppia. Tässä tuleekin ammattilaisten vastuu siinä, että huolehditaan, että lapset saavat monipuolisia kokemuksia ja että heille tarjotaan mahdollisuuksia oppia uusia asioita heitä innostavalla tavalla. Siksi oppimisen alueiden sisältöjä tulee monipuolisesti ottaa mukaan toimintaa ja varmistaa, että laaja-alaisen osaamisen tavoitteet todentuvat erilaisissa tilanteissa. Pedagoginen dokumentointi on oikeastaan portti sinne lasten maailmaan ja ajatuksiin. Sen avulla voidaan tehdä näkyväksi sitä, mitkä asiat ovat merkityksellisiä ja tärkeitä, mikä lapsia juuri tällä hetkellä tässä ryhmässä innostaa tai ihmetyttää. On tärkeää, että asioita ja tilanteita tarkastellaan eri näkökulmista ja myös dokumentoidaan monin eri tavoin. Pedagogisen dokumentoinnin prosessin tuomaa ymmärrystä hyödynnetään esimerkiksi oppimisympäristöjen ja työtapojen kehittämisessä siten, että ne innostavat lapsia monipuoliseen toimintaan tai leikkiin. Arviointi ja kehittäminen kulkevat koko ajan mukana matkassa. Jatkuva kehittämisen ajatus, se että dokumentteihin palataan ja niistä yhdessä keskustellaan ja sitä kautta luodaan taas uusia suuntia ja suunnitelmia eteenpäin. Miten pedagogista dokumentointia sitten ihan käytännössä voisi toteuttaa? Usein kuulee puhuttavan, että pedagoginen dokumentointi on haastavaa, koska se vie niin paljon aikaa. Näin varmasti onkin. Ja varsinkin silloin, kun opetellaan uudenlaista työtapaa, tarvitaan paljon yhteistä suunnittelua ja keskustelua. Se edellyttää myös pohdintaa siitä, että voisiko kenties joistain vanhoista toimintatavoista luopua. Ainoa tie oikeastaan onkin se, että yhdessä mietitään, miksi tämä on tärkeää ja mitä se meidän työssämme konkreettisesti tarkoittaa. Tehdään yhteiset pelisäännöt. Sovitaan esimerkiksi siitä, miten vastuutiimissä jaetaan, mitä dokumentointitapoja käytetään sekä kuinka usein niiden dokumenttien ääreen on mahdollista pysähtyä, mikä on realistista. Myös se, että
mitä dokumentteja kerätään ja miten niitä tallennetaan, on tärkeä yhdessä sopia. Totta kai myös tietosuojaan liittyvät kysymykset tulee yhdessä käydä huolella läpi. Suunnittelun tueksi löytyy meidän hyvistä käytännöistä pedagogisen dokumentoinnin vuosikello. Siellä on ihan konkreettinen esimerkki siitä, miten sitä pohjaa voi käyttää, mutta sieltä löytyy myös tyhjä pohja, johon voitte esimerkiksi lähteä miettimään sitä teidän omaa pedagogisen dokumentoinnin suunnitelmaanne. Pedagoginen dokumentointi on prosessi, ja se todentuu samanaikaisesti eri tasoilla. Onkin tärkeää olla tietoinen siitä, mitä se tarkoittaa lapsen, huoltajien, lapsiryhmän tai henkilöstön tasoilla. Jokaisella näillä tasolla tähän prosessiin liittyy tietyt vaiheet. Ihan ensin tulee pysähtyä miettimään, mikä on tärkeintä. Koska pedagogisen dokumentoinnin tulee olla suunnitelmallista, tulee miettiä sitä, että mihin me nyt ensiksi kohdistamme huomion. Mitkä ovat ne keskeiset kysymykset, joihin haluamme saada vastauksia? Kaikkea ei voi millään dokumentoida ja jos sille tielle lähtee, niin hyvin nopeasti voi tuntua siltä, että ei tästä mitään tule ja ei tähän ole aikaa. Siksi on tarpeen yhdessä sopia, mihin keskitytään. Tämän jälkeen mietitään, mitkä ovat ne konstit ja keinot, joilla saadaan niitä vastauksia meidän esittämiin kysymyksiin. Ja sen jälkeen lähdetään etsimään niitä johtolankoja. Hakeudutaan erilaisiin tilanteisiin ja hyödynnetään erilaisia dokumentointimenetelmiä. Ja kuten sanottu, pedagoginen painotus syntyy vasta siitä, kun dokumenttien äärelle pysähdytään ja niistä yhdessä keskustellaan. Mitä nämä dokumentit meille kertovat juuri näistä lapsista tai tämän lapsiryhmän toiminnasta? Mitä vastauksia kysymyksiin saatiin? Mitä näkökulmia löydettiin ja miten niihin tulisi suhtautua. On tärkeää muistaa, että dokumentit välittävät aina vain yhden näkökulman tapahtumista tai tilanteista, tunteista, ja siksi se, että lapset ja huoltajat ovat mukana tässä prosessissa, tekee tulkinnasta paljon rikkaamman. Pedagogisen dokumentoinnin prosessi on hyödyllinen vain, jos sen tarjoamiin haasteisiin ja mahdollisuuksiin tartutaan. Tärkeää on lähteä pohtimaan, että miten toimintaa tulisi saamamme tiedon perusteella kehittää. Mitä sisältöjä, menetelmiä tai tavoitteita seuraavaksi valitaan? Mikä voisi olla se seuraava askel, joka otetaan? Pedagogisen dokumentoinnin avulla meillä on mahdollisuus päästä sanoista tekoihin. Tämän tukimateriaalin seuraavissa luennoissa näitä pedagogisen dokumentoinnin tasoja ja prosessia avataan vielä konkreettisemmin. Mutta haluamme ehdottomasti rohkaista teitä matkaan. Tällä tiellä kannattaa tosiaan edetä pienin askelin. Alkuun voi vaikka miettiä, että olisiko meidän ryhmässä mahdollista järjestää tällaisia lasten omia tuumaustaukoja, joilla pysähdytään yksittäisen lapsen ja lapsen tärkeiden dokumenttien äärelle. Lapsen vasukeskustelu on tietysti huoltajien kanssa tärkeä reflektoinnin paikka, mutta myös esimerkiksi vanhempainillat voisivat olla mahdollisuus eri tavoin tehdä näkyväksi niitä huoltajien ajatuksia ja miettiä, miten niitä voitaisiin toiminnassa huomioida. Tai voisiko ne lapsiryhmän aamupiirit olla yhteisiä tuumaustaukoja, joissa pohditaan, mitä edellisellä viikolla on tapahtunut ja suunnitellaan yhdessä, mitä seuraavaksi tehdään. Tietysti ne tiimipalaverit ja työyhteisön yhteiset tilaisuudet ovat äärimmäisen tärkeitä foorumeita ammattilaisten yhteiselle vuorovaikutukselle ja oikeastaan koko varhaiskasvatuksen toimintakulttuurin kehittämiselle. Pedagoginen dokumentointi on tosiaan prosessi. Ja Perhonen valikoitui symboloimaan tätä prosessia oikeastaan siitä syystä, että on todella tärkeänä välillä ottaa perspektiiviä tilanteisiin ja katsoa niitä vähän eri näkökulmista. Tuo Perhonen on vähän sellainen, että se lentelee eri suunnissa, mutta välillä pysähtyy siihen olkapäälle. Ja silloin on paikallaan pysähtyä ja pohtia, että mitä on nähty ja mitä ne dokumentit meidän työstä ja näistä lapsista kertovat. Eli ei muuta kuin rohkeutta matkaan ja uteliain mielin kokeilemaan. Kiitos.